Taalerin toimitusjohtaja Peter Ramsay. Ennen kuin mennään tuohon 4. kvartaalin raporttiin ja teidän näkymiin, niin esittäytkö lyhyesti itsesi? Joo. Tosiaan mä oon koko urani ollut investointialalla, että aloittanut 90-luvun alussa analyytikkona Opstock-nimisessä pankkiriliikkeessä. Ja sitten mä olin mukana, kun perustettiin Alfred Berry-yhtiöt Suomeen 1991. Ja laman keskelle tehtiin se ja siellä oppi käärimään hihat oikein kunnolla. Ja 1992 sitten Tukholman toimisto pyysi mut sinne hommiin, niin mä olin siellä Tukholmassa vuoteen 1996 periaatteessa. Alfred Berryhän myytiin hollantilaiselle ABN AMROlle ja siinä vaiheessa mä sitten kanssa jätin yhtiön, menin SEB:hen, tulin Suomeen takaisin, mä aloitin heidän trading-toiminnat täällä vuonna 1996 taisi olla. Ja SEBissä meni oikein hyvin. Mä olin lopulta sitten meidän globaalien trading-toimintojen vetäjä. Aika nuori toki, ja mä halusin aina yrittäjäksi. Mun entiset kollegat oli perustanut hedge fund-yhtiön nimeltä Brummer Partners, niin mä sitten heidän kanssaan löytäydyin yhteen ja perustin Avenir-rahastoyhtiön vuonna 2000. Ja Petri Tuutin kanssa, joka vieläkin pyörittää omaa Visio Asset Managementia. Ja 2011 niin me palautettiin rahat sijoittajille. Musta tuli FIMin toimitusjohtaja siinä vaiheessa. Ja FIM sitten myytiin S-Pankille 1993 ja siinä samassa yhteydessä sitten aikoinaan kun perustettiin Avenir, niin Veikko Laine oli ollut sijoittajana meillä siinä, niin he pyysivät mut sitten heille sijoitusjohtajaksi. Mä olin siellä sijoitus- ja talousjohtajana, kunnes mä tulin Taaleriin nyt 1. päivä joulukuuta. Minkä takia sä otit vastaan Taalerin toimitusjohtajuus pestiin ja mitä sä tuot Taalerille? No, mun lähtökohta tässä oli se, että tämä on ala, jota mä todella osaan ja mä tuon tänne mun osaamista. Ja sitten mulla on myös semmoinen uteliaisuus sitä kohtaan, että voidaanko me Suomesta rakentaa kansainvälinen pääomarahastoyhtiö näillä segmenteillä, missä me toimitaan. Siis aidosti kansainvälinen. Ja se niin kuin kiehtoo mun uteliaisuutta. Mutta tosiaan mä tuon niin kuin sekä sijoittajan että sitten tämän pääomarahastosegmentin omaa osaamista tähän. Ja tietyn tyyppistä määrätietoista johtajuutta, että toivottavasti se sitten näkyy. Mites mennään sitten tähän tämän päivän raporttiin? Teillä oli tapahtumarikas vuosi, on varmaan lievä ilmaus, mitä kaikki on tapahtunut. Mites toi 4. kvartaali meni sun mielestä? No siis sehän meni hyvin, jos katsoo ihan lukuja. Me tehtiin tuottosidonnaisia palkkioita 10,6 miljoonaa. Meidän liikevoitto oli 14,7 miljoonaa ja 50% liikevoittomarginaalia. Se on kyllä hyvä saavutus. Et lukujen valossa hyvä, mutta kyllä myös tekojen valossa. Että pitää muistaa, että mä olin vain kuukauden siellä, niin suurin osa näistä teoista niin kun on tapahtunut ennen mun tuloa. Mutta se, että lanseerattiin ensimmäinen bioteollisuusrahasto, se on iso juttu. Se on tietysti meidän strategian mukaista, mutta se niin kuin itsessään on tärkeä tapahtuma. Sitten nämä irtautumiset, asunto 6 tuottosidonnaispalkkiot tosiaan kirjattiin silloin, mutta myöskin tämä uusi asunto 8 rahasto, sen lanseeraus. Ja se, että me tehtiin, se on niin kuin ensimmäinen oikeastaan kunnon rahastolanseeraus Aktian kanssa, mikä on tosi tärkeä, kun me kuitenkin nähdään heidät tämmöisenä strategisena kumppanina ja tämän aikaansaaminen, se on tärkeä virstanpylväs. Garantian tulos oli fantastisen hyvä. Ne on tehnyt määrätietoista työtä vuosien ajan ja nyt se hedelmä rupeaa näkymään. Ja uusiutuvassa energiassa niin hekin aikaansai tämmöisen hankekehitysrahoituksen, joka on äärimmäisen tärkeä, koska tämä on ihan niin kuin rakennusteollisuudessa, että teet hankekehitystä ja tavallaan sitten kun on luvat saatu, niin sitten sä rupeat rakentaa, niin toi on kuitenkin hyvin tämmöinen spesifi ala ja se on tärkeää, että sulla on semmoinen hanke, putki siellä, josta sä sitten voit rakentaa näitä isoja hankkeita, tuulipuistoja ja aurinkoenergiapuistoja. Että sinänsä paljon tekemistä, mutta kaikilta osin voi sanoa, että hyvä vuosineljännes.
Mitäs sitten noi kulut? Teillä oli kulutaso 4. kvartaalilla aika korkea, aika monessakin paikassa. Jonkin verran siellä oli ilmeisesti näitä kertaluontoisia eriä, mutta jonkin verran on myös ihan kasvupanostuksia. Avaatko vähän, mikä tämän kulutason taustalla oli? No ehkä suurin on tämä toimitusjohtajan vaihdoksen yhteydessä kirjatut optiokulut, muistaakseni 1,8 miljoonaa. Sitten näitä tuottopalkkioita, niin aikoinaan kun ne rahastot on perustettu, niin siinä on tehty tuottopalkkiojako joidenkin partnereiden kanssa, niin ne kirjattiin kuluiksi, kun nämä tuottopalkkiot kirjattiin tuloiksi, ja sitä oli noin 2 miljoonaa euroa. Sitten me vaihdettiin IT-järjestelmät, niissä tuli kuluja noin 300 000, ja muistaakseni me myöskin hankekehityspuolella käytiin se hankekehitys salkku läpi, minkä johdosta sitten tuli alaskirjauksia uusiutuvan energiaan. Mä en muista niitä muita, mutta nämä on ehkä ne isot kulut, jotka nyt sitten kohdistu viimeisen neljännekseen. Eli siinä mielessä niin se ei ole mitään dramaattista tapahtunut sen Q3, kun sä leikattua ne kulut niin kuin selvästi alemmalle tasolle, niin se run rate on lähempänä sitä Q3-tasoa kuitenkin siellä käytännössä. No run rate joo, siis näähän on isoja kerrannaiskuluja, mutta toki niin kuin ensi vuodelle kun mennään, niin pitää muistaa, että meillä on, niin kuin me on tehty viime vuonna panostuksia, jotka sitten näkyy koko vuoden kulumassassa, mutta ei siellä enää semmoisia nousuja niin kuin siinä perustekemisessä tule. Just näin. Sitten pääomarahastoja ja niiden ylösajoon, se on totta kai niin kuin vielä voimakkaassa kasvuvaiheessa, varsinkin ne muut pääomarahastot on suht alkuvaiheessa. Niin, miten sä itse näet seuraavan parin vuoden aikana tämän pääomarahastojen kehityksen ja kulmakertoimen? Millä askelmerkeillä näitä nostetaan nyt ylös? No tietysti sehän riippuu niiden trackista, eli miten ne pärjää siinä edellisessä rahastossa. Mutta nyt kun puhutaan bioteollisuusrahastosta, joka on ensimmäinen, niin totta kai ajatus on se, että siellä on sitä hankevirtaa, se sijoitetaan ja sitten lähdetään jossain vaiheessa keräämään seuraavaa. Mutta se on uutta toimintaa ja toki miten ne onnistuu siinä niissä hankkeissa, mitkä ne nyt tekee, se aika pitkälti viitottaa sen tien seuraavalle rahastolle. Uusiutuvassa energiassa ollaan ihan eri tilanteessa. Heillähän on lukuisia rahastoja jo takana. Me puhutaan nyt SolarWind 3, eli tuuli-aurinkorahasto 3, joka on seuraava. Niin toki sen määrittää tämä edellisen rahaston menestys, mutta kai niin kun, jos katsoo globaalisti, niin tässä on niin kun myötätuulta uusiutuvassa energiassa. Eli aika optimistisin silmälasein me katsotaan sitä kehitystä siinä ja myöskin, että se koko kasvaisi. Kiinteistöpuolella niin siellä nyt just on tämä uusin asunto 8 rahasto lanseerattu, niin siinä tietysti kun se on sijoitettu, niin sitten tulee seuraava. Et me ollaan tehty vähän niin kuin vintage-mallia sinne. Et siltä osin tässä on niin kuin roadmap olemassa, mutta totta kai sit se koko riippuu monesta tekijästä, mutta ennen kaikkea siitä, että se on laadullisesti hyvää. Sä jätit aikaisemmin strategisesti myös infra osana tätä palettia. Nyt raportissa sanotte, että infra on yhdistetty, taisi olla termi tuohon kiinteistösegmenttiin. Avaatko sä syitä tämän päätöksen taustalle, mitä sijoittajan tästä nyt pitäisi ajatella? Joo, no ehkä sillä niin kuin se koko luokka siinä oli niin pientä, että se tuntui vähän hassulta, kun meillä on niin kuin kriittisen massan täyttäviä aiheita ja sitten tämä tuntui, että se niin kuin kooltaan ei ihan istu siihen samaan, niin tämä on niin kuin luonnollinen liike siinä, että se kiinteistön alahan on myös muitakin, jotka niin kuin voisi nimetä niin kuin eri nimenä, mutta me on päätetty, että me laitetaan se sinne. Just näin. Että siinä edelleen reissaatte sitä rahastoasiaa ja se työ jatkuu siellä. Se on edelleen auki jo toistaiseksi. Mitäs sitten toi Garantia, niin kuin sanoit, se oli jälleen ihan erinomaiset luvut koko vuoden osalta ja 4. kvartaalin osalta. Se mikä, sä oot ollut hallituksessa kuitenkin Taalerissa aiemmin, niin mutta ei Garantia. Ei Garantia, mutta Taalerin hallituksessa. Miten sä näet Garantian roolin osana Taaleria? Koska kuitenkin teidän strategia nojaa tosi vahvasti tähän pääomarahastopuoleen ja se on se teidän vanha ydin, niin sanotusti se Garantia on luokiteltukin tämmöiseksi strategiseksi sijoitukseksi, niin mikä se Garantian rooli on? No jos katsotaan Garantian toimintona, sehän on loistavasti hoidettu liiketoiminta, erittäin hyvin johdettu ja määrätietoisesti niin kuin ajettu siihen malliin, missä se on tänään. Että mehän ollaan niin kuin siitä erittäin tyytyväisiä omistajia ja ollaan se jatkossa, kun toisin todetaan. Koska kuitenkin Taalerin kannalta tässä on tehty tosi paljon työtä siihen, että se on päässyt tähän pisteeseen. Just näin, kunnes toisin todetaan. Mitäs toi
pääomien allokaatio. Sitten te palautatte taas ihan merkittävästikin pääomaomistajille. Teillä on taseessa tämän jälkeenkin ihan reippaasti pääomaa ja sitä tulee lisää, kun sitä sijoitussalkkua puretaan asteittain sieltä tässä tulevien vuosien aikana. Niin miten sun mielestä Taalerin pitäisi tuoreena toimarina niin allokoida tätä pääomaa? No yliajan tietysti mahdollisimman tehokkaasti, että se me tiedetään kaikki, että jos ei löydy käyttöön rahaa, niin se pitäisi palauttaa, mutta yksi on tämä orgaaninen kasvu, jota me ollaan harrastettu, ja sitten on niin sanottu ei-orgaaninen kasvu, ja se on niin kuin mun pöydällä, ja se on asia, mihin mä niin kuin suhtaudun sillä vakavuudella kuin pitää, mutta ne on tietysti pitkissä puissa tämmöiset ei-orgaaniset tapahtumat, mutta se on mun tehtävä luoda ja aurata sitä uraa siihen. Että totta kai me myöskin katsotaan sitä. Ja nimenomaan, että jos me pystytään vahvistamaan tätä olemassa olevaa liiketoimintaa, niin sitä me halutaan tehdä. Tässä on kuitenkin tämän tyyppisessä toiminnassa, niin koolla on sikäli merkitystä, että sillä sä pystyt pitämään huolen siitä. Toki se pitää olla laadukasta työtä, mutta koolla sä pystyt pitämään huolen siitä, että sä voit myöskin palkata niitä parhaita yksilöitä, jotka sitten taas pystyy nostamaan sen toiminnan uusiin ulottuvuuksiin. Englanniksi on tämmöinen sana kuin talent density, eli sulla on niin kuin mahdollisimman hyviä työntekijöitä mukana, niin tämä niin kuin tavallaan tukee sitä. Mutta se on pitkä prosessi, mutta se on aloitettava joskus ja se on mun työpöydällä. Te silloin strategiakauden alussa, silloin viime kevään loppupuolella sanoitte, että se on se 3 vuoden periodi ja sen aikana sen taseen pitäisi olla sitten sen näköinen, niin allekirjoitatko edelleen tämän näkemyksen, että seuraavan 2 vuoden aikana se tase pitäisi saada sen näköiseksi, millä sitä on sitten hyvin mieli ajaa eteenpäin siitä, että se ylimääräinen pääoma tavalla tai toisen liikkeelle? Joo, kyllä mä ja ihan siis lähtökohtaisesti ainahan taseen pitäisi olla järkevän näköinen, tehokas käytössä. Mutta on semmoisia hetkiä, jolloin se niin kuin jostain erityisistä syistä ei sitten ole, mutta yliajan sen on pakko olla, että onko se sitten vuosi tai 2, niin sitä mä en osaa sanoa, tai 2,5. Niin. Mutta tietysti tässä niin kuin jos ajattelee niin kuin liiketoimintoja ja niiden syklejä, niin tietysti voi olla, että pöydällä on montakin asiaa, mutta toteutuuko joku vai ei, niin sitähän ei sitten tiedä 2 vuoden kuluttua. Mutta ehkä sillä niin kuin varauksella just, että joskus se on hyvä vaan tiedostaa se, että ne aikajänteet ei ole ihan niin kuin per heti, vaan ne tapahtuu sitten ajan myötä. Just näin. Sitten viimeisenä toimialalla tapahtuu paljon tällä hetkellä, siis viittaan pääomamarkkinaan ja luonnollisesti itsekin seuraat sitä hyvin aktiivisesti, tiedän, että katsojia kiinnostaa se, niin miten Taaleri ja sinä näette tämän pääomamarkkinan tällä hetkellä? No, mehän ollaan eletty pitkään semmoista aikaa, jota koskaan aikaisemmin ei modernin markkinatalouden aikana olla koettu, että se on ihan selvää, että tästä voi tehdä aika paljon eri skenaarioita, että miten tämä purkautuu, mutta ehkä niin kuin semmoinen kollektiivisella tasolla, niin kukaanhan ei oikein halusi, että korot nousee, kukaanhan ei oikein halusi, että osakkeet laskee, kaikkien eläkkeet on osakkeissa ja korko taas niin kuin ohjaa muiden varallisuuden arvoja, että ehkä se niin kuin yksi semmoinen tavallaan hassu piirre, joka on tullut tästä, mutta realiteetit on tietysti ne, että me ollaan tavallaan tultu pisteeseen, missä me tiedetään, että teknologia ja teknologian tämä voittokulku on manifestoitu. Teknologia sinänsähän on desinflatorista, eli sä pystyt korvaamaan ja luomaan skaalaa sillä, joka tavallaan niin kuin on desinflatorinen. Sitten meillä on samaan aikaan, niin me nähdään, että on luotu pullonkauloja alihankintaketjuihin. Se lähti sitten komponenttipulasta vuosi sitten. Ihmiset huusivat ja komponentteja. Se taas lähti siitä, että Saksan autoteollisuus yhtäkkiä veti hanat kiinni koronan alettua. Mutta se tavallaan se on nyt patoutunut jollain ihmeellisellä tavalla tähän systeemiin ja se on näkynyt muun muassa konttikuljetusten hinnoissa ja sen verran on niin kuin kuitenkin kuulustellut, että mistä se johtuu, niin siellä on otettu kapasiteettia pois. Eli sulla on yhtäkkiä supply side, joka niin kuin tavallaan on tullut vastaan. Eli siellä on tehty rationaalisia toimenpiteitä, joilla saadaan terveellisempää hinnanmuodostusta, mutta sitten se on niin kuin purkautunut toiseen suuntaan epäterveellisenä hintapiikkeinä. Siihen menee aikaa, että markkina adjusteeraa sen. Paperin hinnat, mä luin jossain viime vuonna, että ne taas vetää uutta haita ja me tiedetään kaikki, että ei se paperin kysyntä ole kasvanut, vaan se tarjonta on pienentynyt. Ja ehkä viime vuonna niin se, mikä niin kuin pisti silmään, oli, että sulla oli vuosi, jolloin dollari vahvistui, mutta saman aikaan raaka-aineiden hinnat vahvistuivat. Tämä on hyvin epätavallista
Ja luin, oliko se Bank Credit Analystin jotain raporttia viime vuonna, sanoi, että ehkä tämä on just niin, että siellä on vain rakenteellisesti nyt tultu siihen pisteeseen, että sulla on tarjonta shokkeja, jotka niin kuin purkautuu tällä tavalla. Ja jos miettii öljyn hintaa, niin totta kai siinä on se, että kun puhutaan uusiutuvasta ja tulee taksonomiaa ja vihreätä aaltoa, kukaan ei sijoita öljyyn ja yhtäkkiä taloudet lähtee käyntiin covidin jälkeen, niin sitten tulee näitä. Ja se kysymys, mihin kenelläkään ei ole oikeaa vastausta, että miten pitkäjänteisiä nämä on, että jokainenhan voi tehdä omat johtopäätöksen sen perusteella, mitä ne lukee. Mutta tilanne on kuitenkin se, että sinne on patoutunut pullonkauloja, ja kun puhutaan teollisista pullonkauloista tai esimerkiksi raaka-aineiden, nehän ei katoa päivässä, koska et sä rakenna uutta kaivosta huomenna. Mä luin jossain, että se oli aikoinaan kesti 5-6 vuotta saada uusi kaivos aikaiseksi siitä, kun saat luvitukset. Se on 10 vuotta keskimäärin nyt. Ehkä kun kaivosalan ihminen on eri mieltä, mutta oli se 10, 7 tai 8, mutta jos se on pidentynyt, niin me tiedetään saman niin kuin aikaan, että tämä vaikuttaa tähän. Ja kupari nyt on hyvä esimerkki, että kyllä jos sä teet offshore-tuulivoimaloita, niin se kuluttaa kuparia helkkarin paljon enemmän kuin jos sä teet sen lähellä jotain sähköpylvästä ja autojen sähköistäminen vie sitä kanssa. Että tästä on mun mielestä tosi paljon, tämä jakaa mielipiteitä, mutta mun mielestä pitää olla tietoinen. Ja toki sitten kun me mietitään niin kuin meidän omaa toimintaa siinä, niin mä yritän ainakin viestiä tätä sitten eteenpäin, että kun me tehdään sopimuksia ja muuta, niin jollain tavalla pidetään tämä mielessä. Mutta ehkä niin kuin loppukannettina tämä niin kuin tilanne on sinänsä ainutlaatuinen. Ei me olla koettu tätä aikaisemmin. Se on vaikea mennä historiankirjoihin katsomaan, mutta se me tiedetään, että silloin kun tullaan tavallaan, jos me tullaan tien päähän, niin silloin voi tapahtua suuriakin liikkeitä. Ja ehkä se, mistä mä aloitin, että kuitenkin on vähän semmoinen kollektiivinen toive siitä, että potkitaan tätä purkkia eteenpäin, koska nämä on arkoja asioita. Ja joskus aikakin hoitaa tiettyjä asioita kuntoon. Tähän on hyvä päättää. Kiitos Petri haastattelusta. Kiitos.